puoli tuntia meni. Novi Sad. Tässä on nyt sitten Novi Sadin varsinainen kävelykatu. Zmajovina. Täällähän on tänään aika paljon väkeä liikkeelläkin tällainen tiistai-iltana. Ollaan nyt siis menossa illalliselle. Tässä on tämmönen minipaani, me ostettiin tästä aamiaiseksi meille. Voi ostaa kilohinnalla tällaisia. On luultavasti vanha. Me tiedetään, että me ollaan nähty se paikka jo tuossa Niekosevan varrella. Suunnilleen puolet nettisivuista antaa osoitteeksi tämän kujan, jota me käydään katsomassa. Taidegalleria. Joo, kyllä se nyt vaikuttaa siltä, että se on muuttanut sinne Niekosevalle. Eli se ei ole sitten tällä kävelykadulla. Serbiassahan on, jos tänne tulee ensimmäistä kertaa ja menee syömään johonkin yhtään turistisempaan ravintolaan tai vaikka paikalliseenkin, niin on ne tietyt ruoat, jotka toistuu aina. Plieskavitsa on yksi niistä, tai hampurilainen. Sitten on esimerkiksi Karatsortseva snitsla, tällainen rullattu vähän niin kuin viinileike. Ja on erilaisia makkaroita, mutta ne on ne, mitä saa oikeastaan kaikkialta. Ja sitten tietenkin cevapcitsit, eli pienet jauhelihatikut, mutta täällä on kuitenkin eri alueilla ihan omat keittiönsä. Ja Vojvodinan alue, jossa siis Novi Sad myös on erityisen rikas sen takia, että täällä on vuosisatojen varrella ihmisiä muuttanut eri puolilta maailmaa tänne. Täällä on ollut italialaisia ja katalaaneja ja tietenkin itävaltalaisia ja unkarilaisia. Se unkarilainen keittiö on ehkä leimallisin täällä ja semmoinen, mikä usein niin kuin näkyy. Näkyy eniten ruokalistoilla ja ruokavaliossa ja semmoinen tietysti niin kuin runsas paprikan käyttö, joka taas sitten esimerkiksi Belgradista etelään ei ole ollenkaan niin suosittu. Kävelään täältä kirkon ohitte. Ja itse asiassa tänne kun lähtee tänne kadulle, jonka nimi on Niekoseva, se on sama mitä me tultiin rautatieasemalta. Eli jos täältä lähtee kävellen asemalle, niin tästä vaan lähtee sunnistaan, niin koko lailla suoraa semmonen reilut 2 kilometriä. Tai meidän hostellilta käytännössä niin kuin 2 minuutin kävelymatkan päässä. Mutta tästä tuli nyt sitten tämmönen 8 minuutin kävelymatka, kun mentiin vähän. Käytiin kurkkaamassa ja toisessa, mutta se oli hyvä tehdä pieni kävely ennen kuin menee syömään. Ei tullut pitkä matka kuitenkaan. Tässä on muuten Sarajevski. Cevap, joka tarjoaa siis näitä cevapeja. Tässä on useampia ravintoloita tosiaan, kuvasin nääkin. Silloin aikaisemmin tultiin, tossa on toi mistä kerroin silloin tullessa, oli tää kreppipaikka, eli siis Palatsinkarnitsa. Ja sitten tässä on sitten tämä hampurilaispaikka. Viini ei ole ehkä se tyypillisen hampurilaisen kanssa ottava, mutta täällä oli tää loistava Delvetsin viini, joka maksaa 2300 dinaaria pullo. Päätettiin ottaa se. Mutta katsotaanpa nyt samalla vielä sitten juomalistaakin läpi, kun katsotaan ruokalistaa. Eli täältä löytyy olutta pulloissa. Ihan hyvä valikoima. Monessa muussakin paikassa, myös Serbiassa, on tyypillistä, että käsityöläispanimot islaa myöskin viinejä. Eli täälläkin on craft gin. Jaha, sieltä tulee meidän ruuat, joten katsotaanpas nyt. Näyttää hyvältä. Ja joo, kyllä näitä on ihan tarpeeksi näitä ranskiksia. Sieltä näkyy
vielä pilkottaa. Ja tuolla on sitten tää free-versio. Tuli muuten vielä pöytään niin, että siitä oli tehty tavallaan niin kuin yksittäinen hampurilainen, ja mä luulin, että meidän pitää itse vaihtaa ne puolikkaat, mutta ne olikin jo asetettu meille niin, että meillä on kummallakin oli puolikas molemmista, eikä tarvitse ruveta itse niitä säätää tosta ja tiputtelee niitä lattialle. Nyt käydään kippuun. Maistetaan tulista. Mä itse asiassa maistoin jo. Oli tulinen, että ripaskilpisten puhuu, vaikka olette keskitulinen. Serpeessä ei yleensä välttämättä kauhean tulisia ruoat. Epäilin. Rohkeasti haukkasin kunnon kalaa ja hetken päästä tuli sellainen kova jälkipolta. Tuntuuko? Sitten seuraavaksi syödään palatsinkkea lounaksi tässä, tai ehkä brussiksi aamiaista syöty. Eli nämä on näitä täytettyjä lättyjä. Nyt on kinkkujuusto, sieni täyte. Maistetaan. Tästä näkee, miltä palatsinkki näyttää sisäpuolelta. Tuolla noin täytteet aika reippaasti siellä tätä juustoakin. Voin sanoa, että epäilen, että jaksanko syödä illallista enää tämän jälkeen. Tuolla kiva pikkukatu. Mennään mekin kattoo, mitä täältä löytyy. Siinä on pivnitsa. Tällainen pieni baarikatu. Siinä on pubi. Tyypillisiä tällaisia niinku kreikkalaistyöliset. Tää on tuosta pääkävelykatuus Maijuvinalta naapurikatu. Mikä tän nimi on? Mitä? Rusitsi? Oisko? Ehkä. Mennäänpä vaikka tästä takaisin tonne kävelykadulle. Ihan viehättävä pieni baarikatu. Täältä saa myöskin craft-bieriä. Mainostaa, että yli 150 eri olutta. Tää onkin mielenkiintoista. Katsotaanpas. Masut. Ei hassumpi lista. Täällä on muuten hauska. Masut mainostaa, että Toshiano Craft Pivossa puneti. Eli täältä saa ostaa mukaan. Niin, hän on ollutta mukaan. Eli saponetti on siis serbiaksi, että take away. Mitäs täällä on? Täällä on Pop Art Bar. Sieltä löytyy tuttua purkaa. Kronenburgia näköjään on sitten ja Afterward. Siellä ei ole niin monta vaihtoehtoa. Tossa oli aika hurja määrä. Tai kato tosta niin.
Pop art. Vermiklava. Täällä tuntuu muuten Novi Sadissa on erityisen paljon oluita tarjolla. Vaikka ollaan tässä viinialueella ja Sremski Karlovtsihan on tässä ihan vieressä. Fruskakoran viinialuetta tehdään ihan loistavia viinejä täällä, mutta tää niinku tuntuu. Tää Novi Sad tietysti on aika nuorten. Täällä on muuten sukkakauppoja ja Serbiassa on ylipäänsä paljon alusvaateliikkeitä ja kauppoja. Niitä on kaikkialla. Joo, niin siis Novi Sad tietysti on opiskelijakaupunki ja nuoreita, että se ehkä vaikuttaa tähän aika paljon sitten tähän ollut skeneenkin, että tätä käsityöläisoluita tulee nimenomaan tältä seudulta, mutta sillä on yllättävää, että käytiin tuossa eilen katsomassa näitä niin kuin paikallista tarjontaa illallisen jälkeen ja katsottiin vähän näitä baarien kylttejä siinä, niin täällä on tosi huonosti paikallisia viinejä tarjoilla, että jos varsinaista viinibaaria ei olla nähty yhtään. Kyllä täällä varmaan semmonenkin jossain on. Mutta ei ihan niin kuin googlaamallakaan, niin ei varsinaisia semmosia ihan niin kuin semmosia, jos olisi niin kuin laaja valikoima. On yksi suosittu ravintola, jossa me ei nyt ehditä tällä reissulla kylläkään käydä. On semmoinen kuin Projekt 72, joka on oikeastaan semmoinen suosituin ravintola tässä kaupungissa, niin niillä on iso viinikellari ja niillä on isot viinivalikoimat ja on suhteellisen arvokaskin, mutta se ei ole niinku taas sitten kuitenkaan ihan sama asia baari, koska sinne mennään nimenomaan syömään. Että Novi Sadissa on hyvin vahvasti kyllä olutkulttuuri ja käsityöläisoluet se juttu. Ja nyt ollaan siis taas tässä takaisin tällä kävelykadulla, mutta hieno auringonlasku tulossa.